Okei, me väijytetään. Minä nyt rapetan ja sinä heidätkin kautta. Oh, hello. Kohta tulee vain pop. Aa, joo, tota niin joo. Hei, nyt tota on tänne päin. Mitsä? Pikki käteen äkkiä, hei. She found a way out of the window to sneak out late. She used to meet me on night side. She would have said no. Hei, nää... Sä ei oo sallittu aina, hei. Mitä... Mitä tänne? Mitä elekkäriä tapahtuu? Ammu mä noin jatikaan. En nää jaksa. Ne seuraa sua, ne tulee sun boksiin. Saaks joku tota sinkko? Eikö sä saa sitä? No, pistä spandake. Vai sinkko? Jätä pistä. Mä haluun pitää snipeä. Victor, pusketaan se tässä aloin. Missä se on? Katsotaan tos boksis ketään. Kato. Ammussa seinä. Tuo patee hengissä vielä. Oh. Ei oo kohdalla. Venä mä käyn tiedustelulla, älä lähe boksista, meikä uhraa. Oi oi tuo tuo! Oi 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 oi! Victor, näin kotiin mistiä vielä kun vois. Oha joo. Ai, minkä luulet? Siinä on yks step. Aha joo, siellä step tekee black pieces. Anna mulla matsku. Ei, anna kuva sinkkuus. Anna kuva sinkkuus. Onks sua raketteja? Älä turhaa, älä turhaa, se on turhaa. Sua raketteja. Joo, toi vähän jees jos sitä. Mä annan tonne. Venä, mä muutan tätä edittiin, mä muutan tätä edittiin. Mä annan jo bossit. Mä annan niille naan. No itse varo, oota. Paavos joku. As. Mitä löytyy? Jotain johtaa. Mä otin jotain sniperilla vedestä, mutta ei ottanut lämää. Mä hittasin mistä jotain tykkäsi. Jalkoja, jalkoja niitä. Mä oon mun sniperin jalkaa. Ase. Se voks. Ei ku älä. Ei tiedä meidän täällä on. Mennään. Veteli. Tuu avoin. Siinä on muuten sitten yks tiimimassa. Yhdistetään talo. Ei oteta aikaa. Joo, mua ammuta. Aa joo, toista suunnasta. Naipat tykset. Noniin, mä saan nää viit. Tupla RPG. Selvitsi. Eh. Oh, anta jää tota. Itse mä oon yhtä räppi, mut se ei playssannu sit.
tuplaan. Patella nolla aarrampoa, pyydän nyt siltä, et vähän. Pate päästä siis. Pate ja Dynamo, älä ammu Dynamoa äläkä lyksiä. Victor, älä ammu Dynamoa äläkä lyksiä. Mitä se yhtä sataa? Hei, nyt kyllä joku yrittää. Pate bildeis. Pyydän raksaa, Pate. Jotain ammuttiin kroppaa, mut se ei ottanu hittää. Ja Pate päästää tänne. Pääsetkö? Ei Pate tää tiimaa lyksinkaan. Oi saa. Yritä pyytää raksaa. Joo, no on vähän niinku tiukka paikka. Kolme niitä on kolme niistori, jotta tapat yhden sun lähtee henkiin. Joo. Anna se vähän aarammu. Anna tsepille. Ei mulla oo ku pysketä. Victor! Ah, ne on sun ystävi. Toivottavasti. Ah, niin on se väärä suunta. Aaaa joo! Joo joku expandää! Oi saa! Hei! Tää on joku pettykäjä! Turva. Sulla on puuta, täydet puuta.